An impulse. An electrical force that drives us to do what we feel. A heart pulse with just emotion. As humans, we contain this impulse. Stop and think. We just worldwide. Why not? Forcing us to overthink. But nothing takes us further than the impulse bursting inside. The impulse of a new generation. Cupra Born. Full electric. No, tervetuloa takaisin lähetyksen pariin. Milläs mielellä miesten välierää kohde? Mitä sä odotat meidän peliltä? Meskanen, Viljanen vastaa Manner Sillanpää. No, Viljasta sen verran tunnen, että on niin hauska kaveri ja tiedän millä hän on kentällä, niin tosi odotan innolla, että minkälaista peliä me nähdään myös välijärjessä. Joo, saadaan sitten sieltä Meskanen ja Viljanen haastatteluun, mutta otetaan sitten tähän väliin vielä haastatteluun toisen välierään Tampereen kaksikko Huttunen Hyrkkönen. Kova. No, milläs mielellä lähdetään tämän päivän koituksiin? Tänään lähdetään hyvillä fiiliksillä. Eilen hyvät pelit takana ja aika lailla samoilla fiiliksillä. Omaa peliä ja lähdetään totta kai voittaa. Joo, mitäs Saska? Moi Joni. Hyvää päivää. Oli näin, että höpö haastattelu. Nää on hauska. Ei mitään, hyvä fiilis. Kiva saada vähän uutta vastustajaa tuonne semifinaalissa vastaan. En muista, koska viimeksi olisin pelannut Hermanssia tai Niklas Salmista vastaan. Ei eri pareissa, nyt ne on vielä yhdessä. Et kiva saada uusia naamoja vasta. No, siellä teillä on semmoinen Tampereen paikallisvääntö niin sanotusti luvassa. Onko nämä teille tuttuja, että kuinka paljon tulee pelattua näitä vastaan? Kyllä näitä vastaan aina silloin tällöin. Ei nyt ihan viikoittain tai kuukausittain, mutta aina välillä. Joo. Ja mitä sitten arvioisitte vastustajan peliä? Mitkä on heidän aset? Mitä teidän pitää eliminoida sieltä heidän pelistä? No, siellä B-ruudussa Russella on iso käsi ylhäältä, pitää olla tarkkana lobbien kanssa, voi olla, että lähdetään lobbaan enemmän A-ruutuun, katsotaan vähän miten se siitä lähtee toimimaan, voi olla, että lobataan keskelle jonkin verran. Joo. Ja takana voi olla, että laitetaan B-ruutuun vähän enemmän painetta, että Hermans on tosi hyvä puolustaja ja Rasse on myös hyvä puolustaja, mutta voi olla, että sieltä tulee sitten enemmän paikkoja meille sen B-ruudun kautta. Joo. Ei mitään, hei, tsemppiä päivän koitoksiin. Kiitos paljon. Tämä pari on aina mukava nähdä, ne on niinku itseluottamusta täynnä. Jos ei itseluottamuksesta tämän turnausvoitto ratkaistaisi, niin kuin minä sanoin, tai 100%, niin kuin nämä jätkät olisi yleensä aina finaalissa. Että siitä se jäi näillä kavereilla kiinni. Kyllä, etenkin pyry aina mukavalla päällä, sieltä saattaa kuulla mitä vaan. Ja se mukava nähdä itseluottamusta niin aivan päivän alusta asti, ja se yleensä kantaa sinne kentälle kanssa tosi hyvin. Ja sitten me saatiinkin toinen pari tänne haastattelupisteelle, ja Joni, ole hyvä. No niin, Tampereen paikallisvääntöä vastaan. Millä fiiliksillä päivän kamppailuihin? Huikeat fiilikset. Heillä oli hyvä päivä ja hyvää parilia pelattiin, niin kiva lähteä tänään vääntää ja jatkaa samasta, mihin eilen jäätiin. Joo, mitäs Hermans? Joo, ennen kaikkea ei sitä näin liian usein näin pitkällä olla Finnish Padel Tourilla. Kyllä ennen kaikkea lähdetään niin nautiskelemaan, mutta totta kai ei liian hampaa tirvesti tietenkään, mutta tosissaan lähdetään ilman anteeksi pyytelemättä pelaa kunnon peli, niin kuin eilen näytettiin. No, mites sä oot padelin niin kuin varmasti Suomen yksi pisimpään pelanneista, niin miten se peli on muuttunut tässä 10 vuoden aikaa? No, kyllähän se niin kuin jengi osaa yhä enemmän, että niitä pisteitä ei hirveästi saa tehtyä enää ihan niin kuin nopealla ratkaisulla. Koko ajan pitää tehdä enemmän duunia myös verkolla, eikä rakentaa pistettä pitempään. Ja sitten totta kai jengi osaa niin kuin puolustaa toisin sanoen niin kuin paremmin. Et koko ajan pyritään jättää enemmän palloja lasiin ja sitä kautta pallo elää pitempään. Pelataan paljon enemmän niin kuin padelia. Kyllä. Siellä Saska Povaski, että siellä on B-ruudussa nyt sit kova käsi. Millästä asein te lähdette tätä peliä voittamaan?
Kyllä me, no tietysti oman tekemisen kautta ja pyritään pitää ehkä palloa matalana ja saada sitä verkkoa haltuun sitten jollain lailla, en tiedä vielä miten, mutta jollain lailla. Ja sitten kun päästään verkolle, niin siitä ei niin kuin luovuta kyllä millään sitten, että kyllä me varmaan vähän aggressiivisemmin lähdetään ja ennakkoluulottomasti kuitenkin altavastaajana liikkeelle, mutta ei kuitenkin hyvällä omalla tekemisellä. No ihan varmasti, ja sitten kun pelaa omaa terävää peliä ja rohkeutta, niin se on just näin. Mä näkisin, että teillä on oikeasti hyvät saumat tässä oikein yllättää. Ei muuta kuin hei, tsemppii päivän peliä, nauttikaa. Kiitos, Jani. Kiitos. Kiitos. No ja siinä kuultiinkin mietteitä sitten päivän toisesta välierästä. Ja se on hauska nähdä, että Tampereen tämmöinen paikallisvääntö siellä. Joo, tästä ei tullut meille pieni yllätys. Me luultiin, että tässä meidän striimikentällä on toinen matsi, niin kuin me teillä aikaisemmin ollaan puhuttukin, mutta ilmeisesti täällä on tullut kääntö sitten näissä, en tiedä, käännetty nämä kentät toisinpäin. Eli nyt... Joo, siltä se nyt vähän näyttää. Sitten mä kans vähän tuossa ihmettelin, mutta kai meillä on nyt sitten, meidän Tampereen paikallisvääntö on nyt tässä nauhalla. Siltä se nyt vähän näyttäisi. Mutta yhtä kaikki varmasti... Ja syy, miksi tämä peli on siirretty tähän kentälle, johtuu ilmeisesti just tästä, mistä Joni puhui, että Tuomas Mantereen pelikunto on vähän... Henrik Sillanpään pelikunto on vähän kyseenalainen, niin me varmistettiin, että ainakin striimin kautta saadaan koko matsi katsoa. Niin tämän takia on tai pelaajien vaihdos tehty ja kenttien vaihdos. Joo, toivottavasti pystyy pelaamaan siellä, että se on kurjana loukkaantumisen, mutta ne on osa urheilua ja... Jollain loukkaantumisen voi vähän pelatakin, mutta totta kai se voi varmasti vaikuttaa peliin. Ja se onkin hyvä, jos tietää vähän etukäteen, että siitä voi joskus pyytää kaveriakin vähän paikkaamaan siinä enemmän. Että jeesaa, että ota vähän enemmän näitä keskipalloja. Että sit fiiliksen mukaan ja yhtä lailla se itseluottamuksenkin mukaan voi siinä pelikaverin kanssa sitä strategiaa vähän sit sopia. Siinä on niin monta tapaa pelata ja voi pelaa aggressiivisesti, voi pelaa vähän enemmän puolustuksen kautta ja niitä on melkein niin kuin rajaton määrä. Sä oot pelannut Pyryä ja Saskaa vastaan useasti ja oot lähellä voittoakin ollut joskus, muistaakseni teillä oli hyväkin tilanne, mutta ette ole vielä voittanut, niin mitkä näiden jätkien niin kuin ne suurimmat vahvuudet on, miksi ne on niin kovia? Kyllä se on varmasti se, että minkä takia he on kovia, niin he tekevät kovaa töitä ja päivittäin treenaa padelia, on paljon kentällä ja ymmärtää lajin päälle ja on nyt intohimoisesti sitä harjoitellut eteenpäin, niin kyllä se näkyy ja siinä on pari, ketä on päivästä huolimatta todella solidi, että sitten on tosi vaikea kaivaa sieltä mitään helppoja virheitä ja eilen oli matsi, he pelasivat Vuorista ja Johansenia vastaan ja tässä matsissa oli tosi hienoa, että Pyry esimerkiksi siinä, katseltiin eilen sitä matsia vielä niin kuin nauhalta ja analysoitiin vähän, että mikä siinä oli, niin Pyry saattaa vaikeistakin paikoista niin ottaa hyvin peruslyönnillä vauhtia pois, että siinä missä aina puhutaan heistä, että on kovat iskut ja Saska iskee palloa mistä vaan pihalle, niin kuin oli eilenkin. Mutta sitten on myös semmoista strategista osaamista, että silloin kun on vähän vaikea asento, pelaatkin vähän hiljaisemman peruslyönnin ja sä pelaat itsellesi enemmän aikaa. Että se ei ole aina se, mikä tästä parista tulee tosiaan se täysiä lyöminen. Mutta siellä on paljon myös muutakin. Juuri näin. Mielenkiintoinen matsi tulee. Täytyy sanoa, että Rasmus Niklas Salmin, sitä näkee vähemmän näissä kisoissa, mutta aina kun mä näen sen, niin hänen pelityylinsä äärimmäisen viihdyttävä. Todella kovalyöntinen, lyö palloa ulos. Ja joo. Sanoisin, että vaarallinen, mutta nimenomaan tuo puolustussuunta, niin se on ehkä se kysymysmerkki. Kyllä, Rassikin isolla tennistaustalla. Rassi on yksi mun lemppareita, ylälyöntikattoja. Tai kun näette hänen lyövän ylhäältä, niin se vibora lähtee sieltä oikein rennosti ja voimakkaasti. Hänen peli on mahtavaa kyllä nähdä, mutta se puolustus on vähän semmoinen kyssäri, ja varsinkin sitten, jos joutuu blokkailemaan palloja ennen seinää, niin siinä on sitten se riski, että
ne karkaa vähän pitkäksi. Ja nyt eilen sitten Saska näytti taas sitä, mistä hänet on tunnettu. Täällä on suht nopeat lasit, pallo nousee hyvin. Niin Saskan kikki eilenkin toimi tosi hyvin. Et siinä on myös se, että sinne ei voi oikeastaan, jos se jää tuohon viivankin tienolle se lobi, niin sitten se on riski, että Saska lyö sen pallon sitten omalle puolelle. Näin se on varmasti. Sanotaan näin, että jos Saskalla on ehkä Suomen paras kicksmässi, Akke Varis minun mielestä haastaa kyllä hyvin, mutta ei Rasmus Niklas Salminenkaan jää paljon siinä taakse. Että ehkä se monipuolisuus nähdään, että onko se riittävää sitten. Että se selviää nyt tässä seuraavassa matsissa. Tosiaan niin vähän nähnyt hänen pelejä, että vaikea analysoida, mutta äärimmäisen taitava pelaaja. Kyllä, ja siis se, että Rasse pystyy ihan yhtä lailla iskeä sitä palloa pihalle. Hän on tosi nopea käsi, että se pallo voi saada tuolta sivuun. Ja vaikka tässä on myös sivusta hakea, mutta tuossa ei ole niin paljon tilaa, että välillä kun se pallo tulee tuolta sivusta, niin vaikka sä oot tuolla ulkoa, niin sä et silti pysty lyömään sitä. Että mä tiedän, että hän pystyy sitä käyttää paljon. Ja nyt sitten me A-ruutujen taisto sitten. Varmasti tullaan näkemään aika semmoista, yläpelissä ehkä Hermans sieltä tulee semmoista tosi vakaata pandea. Saa nähdä, miten Pyry pärjää niiden lyöntien kanssa, kun tulee ihan tonne lasin juureen. Ja tässä Mikko Hermans, Rasmus Niklas Salminen. Molemmat tosiaan Tampereelta ja Padel 247 edustaa. Hermans on varmasti... Taitaa olla tilastoissa Suomen eniten mitaleita saanut pelaaja. Hän on padeliakin jo kymmenisen vuotta kerennyt pelaamaan, että oikeasti nähnyt tämän padelskenen muutoksen. Ja hän on pelannut padelia oikeasti silloin, kun vielä moni ei ole kuullutkaan tästä koko touhusta, niin hän on silloin jo kilpaillut. Sitten Rasmus Niklas Salminen, tosiaan ikä 29 ja ranking 65, just kertoo sitä, että harvemmin täällä nähdään, mutta sanotaan, että hän ei myöskään niin paljon pelannut välttämättä kisapelejä, ettei ole kiertänyt. Että sitten toi ranking, niin sitä ei kannata, ei anneta sen hämätä. Mitä sä itse odotat Hermans Niklas Salmiselta tältä kaksikolta eniten? No Hermansin mä oon nähnyt pelaavan ja itse asiassa pelasin häntä vastaan tässä Turun Finnish Padel Tourin osakilpailussa. Kyllähän hän on niin kuin jäätävän taitava ja tosiaan se kokemus on kova, mutta se nimenomaan, että viime turnauksia ei ole kuitenkaan, puolivälierä vaihe on yleensä ollut tyyli, mihin on niin kuin matka tyssännyt, mutta taidot on kyllä hyvät ja varmasti pystyy niin kuin A-rutujen taistossa haastamaan Pyryn hyvin. Et yläsektorista nyt ei varmaan lyö niin kovaa smässää, mutta taas ne pandehat on painavia. Ja niin, ja ne on strategisesti tosi fiksuja lyöntejä sitten sinne. Ja siinä näkyy sitten Tapparel Tampereen, Pyry Hyrkkönen, Saska Huttunen, ranking 2 ja 3. Ja on tässä turnauksessa ykkössiide ja ykkössijoitettu. Ja eilen näytti mun mielestä vakuuttavalla pelillä just, että minkä takia. Että se monipuolisuus ja sitten poikkeuksellinen Saska iskulyönti, että on ratkaisuvoimaa, mutta on myös sitä kypsyyttä pelata sitten oikeasti fiksua strategista padelia. Todella mielenkiintoista. Jäämme katsomaan, mitä tässä pelissä käy ja pääsette ihan pian tunnelmaan, mutta sitä ennen vielä lyhyt mainoskatko. Welcome to Spain. This is the paradise to padel.
don't see the path to greatness, or what fuels each step, it's a thirst for more. A belief that no matter how great you are today, you can be even greater tomorrow. The greatest never settle. Mikä tekee aamiaisesta täydellisen? Mansikat, vadelmat, hibiskus. Mango, kookos, terveellisyys, laadukkaat raaka-aineet ja hyvä maku. Ilman lisättyä sokeria. Maista uusia Paulus myslejä. Syö hyvin, voi hyvin. That ball can be so much more than a ball, and you're the one who can give it that power. Find a club, teammates, rivals, friends and instructors, and bring out the player in you. Play Tonic. Find your perfect match. Tekova toteuttaa hankkeesi avaimet käteen -periaatteella. Rakennamme toimitiloja kaupan, logistiikan, liikunnan ja teollisuuden tarpeisiin. Tekovan tehokkuus ja luotettavuus perustuu selkeään sopimukseen, sovittuun kiinteään hintaan sekä tarkkaan muuttopäivään. Anna meidän huolehtia rakennushankkeestasi. Voit itse keskittyä omaan liiketoimintaasi ja harrastamiseen. Siellä gladiaattorit rupeekin olemaan valmiina taistelu alkuun. Tuomari on paikalla ja lähdetään taas pikkuspekulaatiot ennen kuin he menee tuohon kentälle. Kummas vankkureissa tässä matsissa olet? Mä olin taas jälleen kerran väärässä tuossa edellisessä, niin mä oon hiljaa nyt. Joo, mukavaa olisi nähdä sieltä, että Rasse ja Herman saisi tosi hyvän alun tähän peliin. Semmoisen terävän alun ja sitten se voisi kantaa pitkälle hedelmää. Saska ja Pyry on joskus ollut peliä alussa, ei ollut ihan niin terävimmillään, mutta mä toivoisin näkeväni kolme erään sen ottelun, sitähän tässä aina toivotaan. Mutta jos tarvitsisi veikata, mä veikkaisin 6-4-6-3, Saska ja Pyry. Mitäs vaiheessa voidaan onnitella sitten Hermanssia ja Niklas Salmista voitosta? Kyllä, tää on näin hyvin nämä on mennyt ne meidän spekuloinnit. Mitä sä meinaat? Mitä sä laittaisit? No totta kai mä oon siis ihan samaa mieltä lähtökohtaisesti. Tämähän tässä, kyllä mäkin oletan, että tää meidän turnauksen ykkössijoittu pari menee finaaliin, mutta toisaalta Rasse on todella niin kuin yllätysvalmis pelaaja ja sitten Hermanssi on niin solidi tuossa omassa duunissaan arvossa. Niin mä näkisin, että he on tosi hyvä pari, että tukee kyllä. Se Rasse pystyy ratkoa pisteitä ja nyt on suht nopea kenttä, niin yhtä lailla, että he pystyy iskeä sitä palloa ja Hermanssi voi pelaa sitä omaa, hän on erityisen niin kuin pallovarma pelaaja, että jos saa pidettyä palloa kentässä ja vähän painetta, niin Rasselle sit luotuu sitä kautta paikkoja. Että se voi olla vaan, eilen kun katsoin tuota peliä, Saska ja Pyry pelasi Johanssenia ja Vuorista vastaan, niin se mikä on varmasti haaste, he pelaa niin hyvää volleypeliä, että sitten mihin palloon sä saat laitettua lobia, koska ne volleet tulee niin terävästi, että jos sä laittaa siihen, niin sitten se on herkästi se lobi jää lyhyeksi sitten taas rankastaa. Täytyy sanoa, että Saska ja Pyry tekee sen pelistrategiankin luomisen oikeasti aika haastavaksi siinä mielessä. Mutta se on tänä vuonna ei ole yhtään Finnish Padel -turnauksen voittoa. Joo, nyt tässä olisi varmasti, totta kai he on tullut sitä tänne hakemaan ja nyt on hyvä chanssi mennä sitä kohti. Et mielenkiintoista nähdä, että saanko nämä heitetty kapuloita rattaisiin, kuinka paljon. Joo, mielenkiintoinen vääntö tulee. Joo, ja eilen esimerkiksi Saska isku, niin tosi solidi, että sitten ajoittain sekin on muutamissa kisoissa ollut vähän sillä, että tulee pari virhettä, mutta eilen oli tosi kliinistä ja
naulas kyllä oikeasti varmaan 9/10. Ja tässä matissa me tullaan näkemään paljon uloslyöntejä todennäköisesti. Ja kyllä. Se me ollaan nähty, että Saskahan niissä aivan loistavaa hakemaan, jos ne vaan tulee tuohon oviaukon lähistölle. Kyllä. Ne pallot, niin Saska, että sekin on hyvä nähdä, että mitenkä Rasse sit pystyy niissä. Mm. Mä en ole sitä nähnyt koskaan, mutta sä varmaan tiedät. Mä luulen, että Rasse on enemmän sitä, että ehkä sit, jos tulee se vajaa lobby, niin siinä missä ehkä itse esimerkiksi lähtisi heti juoksee eteenpäin, niin Rasse melkein luottaa sit siinä pehmeisiin käsiin ja jää tuonne ehkä sit lasijuureen vielä blokkaamaan et siinä kohti. Et totta kai Rassekin pääsee tuonne eteen, mutta pelityyliltään niin useammin jää ehkä sitten blokkaa sitä. Kyllä. On se jäätävä käsi tuossa, kun pelaajat lämmittelee. Et kyllä täällä on tulivoimaa molemmilla puolilla. Et. Kaikki näyttää hyvältä, siellä on pelaajat aivan justiinsa kohti kenttää. Miten sä Ilkka lähestyisit tätä peliä nyt sitten Rasse ja Niklas Salmisen ja Hermansin näkövinkkelistä? Minkälaisia vinkkejä antaisit vielä pelaajille? No Saskalla ja Pyryllä aika usein ollut eka erää haastava. Eli eri alut on, niillä on semmoiset, että ne ei ole ihan satapinnasti niin kuin läsnä. Niin. Terävä erä alku, niin kuin nämä ensimmäiset gameit, niin se on niin kuin se paras tapa horjuttaa heitä, koska sitten jos ne pääsee niin kuin zoneen, niin sitten niitä ei voita kyllä. Mutta se, että jos ne saa vaikean startin heille, ja usein erä alut, ekat erät on ollut varsinkin heille haastavia, niin nyt se pitää iskeä niin kuin heti. Se olisi se mun strategia tähän alkuun vielä ylimääräinen keskittyminen, jos semmoinen... Niin ja ehkä jopa sitten, koska tietää, että on... jossain määrin vähän alta vastaaja, niin voi ottaa sen pykälän verran terävemmin ja lähtee ehkä sitten niinku yrittää ja kaatuu saappaat jalassa, jos on kaatuakseen niin sanosti. Mutta se on näissä peleissä myös, että sitten heilläkin pelitaso riittää siihen, että ihan taikatemppu, että ei tarvitse oikeasti tehdä niinku asioita, mitä ei osaa. Se on vaan niiden pelitason säilyttää. Saska ottaa ensimmäisen erän syöttämisen. Juuri näin. Jäätävällä volley pelaamisella siinä Saska laittaa Berudu aivan sinne kulmaan palloon ja Pyry Hyrkkönen tulee ja viimeistelee pallon. Joo, sai pidettyä niin matalana ja että oli käytännössä ei hirveästi hyviä vaihtoehtoja ollut enää jäljellä ja sitten sai vielä verkon yli, mutta rankasi Pyry. Kliininen alku. 30-0. Todella vakuuttava alku Huttunen Hyrkköseltä. Joo, siinä Huttunen puolustaa hyvin tuon Niklas Salmisen Viboran tuolta kulmasta. Ei ollut kaikkein helpoin pallo. Vau, wow. Siihen aivan häkin reunaa ja ei pomppaa minnekään. Ja puhdas ensimmäinen game. Joo, se oli vakuuttavaa. Jos joskus on yskinyt vähän tuossa alussa, niin nyt sai kyllä tosi vauhdikkaan startin siinä. Toi on hieno, tuossa nähtiin hidastuksena toi rystyvolle tuonne aivan raudan juureen, että sitä ei... Jos se noin lähelle menee sitä rautaa, niin se aika monesti sitten kuoleekin siihen, että se rauta on arvaamaton, mutta että jos sä saat pelattua sen tosi lähelle sitä rautaa, niin yleensä sieltä tulee sitten vaikeampi pomppu, tai ei pomppu ollenkaan oikeastaan. Ja Niklas Salminen lähtee sieltä syöttämään. Thank you.
kyllä hyvää palloa nähdään heti tässä. Vähän karkas leveeksi. Joo, ja todella mielenkiintoisesti siellä Niklas Salminen ja Hermans vaihtaa ruutua. Tosi, mä en ole ikinä nähnyt Rasmus Niklas Salmista tuolla A-ruudussa. Siinä nähdään, että kuinka paljon joutuu ensimmäisen pinnan eteen tekemään duunia. Joo. No noin, sieltä tulikin helpompi. Syötön palautusvirhe ja 30-0. Siinä Hermans koitti smässätä, mutta ei riittänyt ihan tehot ja tuli siitä se paine siirtyikin sitten Uttunen Hyrkköselle. Ja no joo, se on just, jos monesti jos lyö vähän liian kova lyö, niin jos ei se osu ihan nappiin, niin sitten se kääntyykin. Se oli millilleen se palautus. Sitten Rassella karkaa pitkäksi ja tasan 30. Joo, paljon pelaajat puhuu siellä nyt. Nyt tulee infoa, että ehkä voi kotiinkin kuulua, että siellä kentällä pitää puhua tosi paljon. Hienosti Hyrkkönen blokkassa. Tenä ei kerennyt. On se terävä. Ei pitkään niinku saattoa siihen, kun se lyö, mutta lähtee napakasti. Niin, kyllä. Ja siis tosi just, että se taaksevientiä ei välttämättä tarvii, että sä voit lyödä kovan lyönnin. Siellä oli hyvin huttuna ulkona, mutta taisi tulla tuo rautariman kautta pomppa sen verran, että ei enää ehtinyt reagoimaan siihen. Joo, otti pienen kimmokkeen vielä siinä, että Saska oli siellä kyllä mestoilla, että voi olla, että olisi voittanut pisteen sieltä ulkoon, mutta todella hyvä smässi oli Niklas Salmiselta joka tapauksessa. 1-1. Mun mielestä hyvin meni Hermans ottaa tämän ilmasta, että meni blokkaan rohkeasti kohti verkkoa, vaikka nyt karkasikin pitkäksi. Joo, ajatus oli täysin oikein. Wow, siinä oli taitavia käsiä, useita pehmeitä lyöntejä ja loppujen lopuksi Pyry Hyrkköset tuli vieressä tasa 15. Valitettava syötönpalautusvirhe ja 30-15. Wow. Mahtava haku siellä. Ei jätä pistettä kesken ja hyvin väistää siinä sitten vielä verkoa, ettei osu siihen. Et jos tuossa osuu verkkoon, niin piste loppuu, mutta mahtavasti hakee Mikko Herman. Tasan 30. Ai. Aiku. Harmittava näytti jo siltä, että Niklas Salminen pääsee siitä voittaa pisteen. Ja hän taisi luulla, että oli verkon päällä, mutta oli vielä muutama sentin takana ja löi suoraan alaspäin ja meni verkkoon. Ja nyt 40-30, siinä on se kaksi murtopalloa. Mut hyvin haastoivat tämän gamein, niin olivat niinku murrolla lähes. Kyllä, no juu, käytännössä olikin. Ja tosi oli hyvä nähdä sen ensimmäisen gamein jälkeen. Nyt on tosi hyvin mukana molemmat tässä pelissä, että ei ole kyllä mitään ylijuoksua. Ja tosi kovaa nyt saa Saska ja Pyry kanssa taistella pisteiden eteen. Hyvin pelaa molemmat osapuolet. Ja siinä itse asiassa, jos sanotaan, että Saska Huttusen smässi on yleensä aika satapinnanen, niin nyt on parikin jäänyt jo semmoista jäänyt peliin niin sanotusti palloon. Joo, ja vähän lähtenyt ehkä vaikeista paikoista, ehkä vähän kiireellä hakenut, että voisi ehkä vielä enemmän jauhaa sitä ja hakea sitä hyvää paikkaa. Ja ehkä, no he tietää, he on siellä, sen takia mä oon täällä selostamassa ja he on siellä
vaihtopenkillä. Se on juuri näin. Olisiko se ensi turnaus sitten, että minä menen pelaamaan ja sinä olet täällä studiossa, kun sä olet oman paikkasi löytänyt? Niin... Olen ensi turnauksessa, pääset haastattelemaan mua tuolla. Tasainen alku on ollut. Eka game oli ainut, joka oli selkeä, mutta sen jälkeen niin hyvin ollut mukana nyt. Kyllä. Niklas Salminen ja Hermans. Ja sieltä lähtee ikku Hermans syöttämään. Hyvällä syötöllä 15-0. Se on sen verran kova lyönti, että Saska pääsi sieltä vastahyökkäämään oikeastaan siihen palloon ja siitä tasa 15. Mielenkiintoista. Syöttäminen on aina semmoinen aihe, mikä monia kiinnostaa, niin Mikko Hermans on ennen syöttänyt rystyltä, nykyään syöttää kämmen puolelta. Ai miten herkkä. Olipa fiksu. Siinä kokemus näytti taas, että hyvin esittis mässäävänsä ja pudotti tuommoisen hidastetun sinne 35. Ja Saska Uttusella karkaa pitkäksi ja 40-15. Terävästi painosti sen verkkopelaille, sai hyvin sinne jalkoihin suunnattua ja sieltä virhe 40-30. Joo, Saska pelasi sen tosi terävästi, että se oli semmoinen paikka, että... Aiku oli kaunis yritys, mutta jäi verkkoon. Oli kyllä hatunnosto yrittämisestä, että se meni ihan tuohon lähelle ja sitten sä kuoletat koko sen pallon vauhdin. Nyt se tipahtaa omalle puolelle ja nyt se onkin yllättäen golden point. Iso pallo. Saska ottaa vastaan. Karkas pitkäksi ja sieltä murto 3-1. Se tuli vähän kuin varkain. No näin se on. Se oli jo 40-15 ja... Kyllä, mut ei mitään, sit vaan break backia. Hyvin se päästi tulemaan. Hermans ei vaan mennyt siihen jostain syystä. Osuuko se? Pysäyt. Ei, se on no mikki. Se vaan menee ulos ilmeisesti. Joo, mutta joka tapauksessa 15-0 ja kakkossyöt. Siinä tyly viimeistely jäi semmoiselle paikalle, että kyllä tosta Saska rankaisee. Niin mä oot säkin olisit rankassut tosta. Jopa minä vain. 40-0. Nyt tää menee niinku se mitä vähän ounasteltiin, miten tää voisi mennä käytännössä. Sääli, kun niillä oli hyvä momentum. Joo, nyt se vähän... Nopsaa kääntyä sitten taas 4 pistettä myöhemmin. Tilanne onkin 1-4. An impulse. An electrical force that drives us to do what we feel. A heart pulse with just emotion. As humans, we contain this impulse. Stop and think. What is worldwide? Why not? Forcing us to overthink. But nothing takes us further
than the impulse bursting inside. The impulse of a new generation. Cupra Born, full electric. No niin, nyt pitäisi Kärmessalvaa sitten löytää. Mitäs sä lähtisit nyt, jos olisit Hermans tai Niklas Salminen, niin mitä mielessä? Eikä niin kuin pelaatkin sanoi ennen peliä, että pitää löytää se oma peli. Ja nyt vaikka tilanne on 1-4, niin he oli tosi ihan hyvin mukaan. Että siinä tuli pari harmaata hetkeä ja tilanne on näin, mutta katsotaan sieltä laittaa. Olisiko se tosta? Se pelihuomari löytyy. Pikku stoppari siihen ja nyt rupeaa naurattaa taas. Kyllä, tosi kaunis lyönti ja kokemuksella tiputtaa sen siihen. Siinä onnekas säkin kautta. Olisi ollut mukana hyvin hyrkkönen siellä, mutta tulee vähän tommonen luonnoton pomppu, niin vaikea lukea tai mahdoton. Huttunen rupeaa heräilemään, siellä kunnon huuto tuli. Ei ollut hirveän tyytyväinen tohon suoritukseen. 40-0. Ei aivan yllä siihen. Hyvin oli mukana, mutta sen verran pitkälle tuli, ettei ei ehti. Sieltä 4-2 kaventaa. Ja tämä oli varmasti just mitä Hermans Niklas Salminen tarvikin tähän. Että pieni game sieltä vähän helpommalla. Ja nyt sit kohti murtoa. Ei ole tänään Huttusen mässi ollutkin siinä kunnossa, kun se yleensä on. Niin kuin monta tuommoista epäonnistutta. Kyllä se on aina pihalla. Joo, toikin pallo tuli siihen tosi nopsaa, että sitten se ei ole ihan niin kuin se korkea smässi, mitä hän sitten pitkään vedittää. Yski. Nyt olisi sauma. Nyt pitäisi Hermans ja Niklas Salmisen iskeä tähän paikkaan. Tässä on 15. Hienosti veti tommosen hidastetun Niklas Salminen ja ei enää Hyrkkönen ehtinyt siihen. Joo, nopeita ratkaisuja nyt hakee Huttunen Hyrkkönen. Se jäi verkkonauha harmillisesti ja tasan 30. Nyt on tärkeä pallo. Joo, ei se Pyry Hyrkkösen itseluottamukseen ole vaikuttanut. Sieltä paikka kun tulee, niin heti rävähtää ja nyt se menee sinne, minne se pitikin mennä. Joo, kaunis viimeistely. 40-30. Ai. Nyt ollaankin kultassa pisteessä. Mitäs siinä tapahtui? Joo, se vähän epäonnistui se stoppari. Jäi sitten ihan omalle puolelle. Nyt tähän pitäisi sitten hyökätä. Iso piste. Valitettavasti karkas pitkäksi. Siin päästi vähän halvalla sitten. Et siinä oli vähän Huttunen Hyrkkönen. Vähän yski, mutta sitten nyt sitten vähän pääsi halvalla. Joo, pääsi kiipelistä vähän helpolla pois siinä. Et siinä ei ollut mikään vahva keimi heiltä, mutta pitivät silti. Joo, mutta se on itsekin heitä vastaan monta kertaa pelanneena, niin tuntuu, että väliin se sitten vaan siellä on Huttunen herättelee itseänsä pienellä poskiläpsyillä, että nyt ilmeisesti on aika herätä hänen mielestään. Vaikka 5-2 taululla, niin vielä petrattavaa löytyy se. Mutta tämä voisi olla ihan hyvin 4-3 tämä tilanne kyllä, että tämän
tavallaan tulos ei kerro kaikkea tästä pelistä. Tämä on ollut tosi tasainen. Mutta nämä kultaiset pisteet on nyt mennyt vaan näin päin. Ja siihen tämä... Joo, ja sitten muutamat tuommoiset tärkeät syötön palautukset. Se on paremmin kyllä tosi tärkeä lyönti. Et edes sitten saa sen, että kaveri jää siitä jotain helppo viimeistely, mutta laittaa se ainakin sen kenttään. Mutta se on tietenkin aina helpommin sanottu kuin tehty. Herman syöttö. Sai aika mukavaan paikkaan siinä Niklas Salminen pallon, mutta... Joo, siinä epäonnistuu Huttusen tommonen vähän volley lobby. Huonosta asennosta joutui lyömään pään päältä suoraan. Niin... Se oli hieno lyönti. Joo, se oli hyvä paikka se lyödä ja just tommonen oikein kovunen, että sit se ei enää tullutkaan edes sieltä takalasista. Tasan 15. Siellä Saska huutaa, että osuu verkkoon ja... Kyllä. Hyvin oli mukana siinä. Kyllä. Ja tosi itse asiassa ihan mielenkiintoista, että tuossa oli hyvin lähellä tilanne, että osuuko Saska verkkoon ensin vai osuuko pallo ensin Rasmus Niklas Salmiseen, että sit se piste on periaatteessa loppunut, jos se osuu, mutta kyllä siinä Saska oli ennen. Olipa terävä. Yllätti Herman siinä Huttusen. Joo, tosi terävä pahada linjaa pitkin siinä ja tosi hyvin sai painettua sen niin kuin verkon tuonne alapuolelle, että se ei paljon sieltä nousu. Sitten hiukan onnekkaasti verkkonauhan kautta ja kavennus 5-3 tai 3-5. Joo, siinä oli pari hyvää pahadaa nyt pojilta ja nyt sitten kohti murtoa, mutta ihan ensimmäisen tarve saada nyt syötön palautukset sieltä. Vielä tuli pallo peliin takaverkosta, mutta hiukan liian helpo joutui antaa. Joo, vähän joutui tosiaan, että jos olisi saanut vähän alemmas sitä laitettua, sitä viimeistä. Pyry Hyrkkösen käsi käy ja 30-0. Joo, siinä luo hyvää painetta aikaisemmilla volleilla ja sitten joutuu turvautumaan tuohon vaikeeseen lobby-yritykseen. Neljä eräpalloa, 40-0. Ja sieltä ensimmäinen erä päätökseen luvuin 6-3. Se oli aika nopea erä, voisi sanoa näin. Joo, ei siinä kauheasti palloralleja ollut. Ja nyt siinä tavaramerkkiään pääsi Saska käyttämään nyt. Ja nyt smässi oli niin kuin se yleensä on. Joo, ja siis se, että toi oli jo suht helppo pallo viimeistellä, niin se mikä ehkä vähemmän nousee esiin, mutta Saska ja Pyry, hyvä volley-pelaaminen, että sitten sieltähän ne paikat niille hyville smässeille tulee, että herkästi unohtuu sitä aina se, että sit, ja jos on jatkuvassa paineessa, esimerkiksi eilen he pelasi yhtä lailla vahvaa volley-pelaamista, niin siinä on sitten tosi vaikea päästä eteenpäin siinä pelissä. Eli smässipaikalle pääsee, kun hyvin rakentaa paineistaa volleilla, niin sen jälkeen usein sitten jossain vastustaja joutuu heittämään niin, vähän korkeampaa. Kyllä, mutta se smässikin on vaan se jäävuoren huippu sitten oikeastaan, että siellä on sitten niin paljon tapahtuu aikaisemmin ennen sitä ja parhaimmillaan siellä on vähän strategiaa alla ja ylipäätään funtsitaan, että minne niitä lyödään.
Rasmus Niklas Salminen aloittaa toisen erän. Hienosti Saska haki se. Joo, siinä oli Saska ihan oikeassa paikassa ja pääsee hienosti rankaseen sitten. Toi on tyylikäs lyönti viimeistellä pallo tonne. Ja siinä oli kyllä hyvä piste, monipuolinen piste. Siinä mentiin ees taas. 0-15. Harvinainen virhe siinä Saskalla. Lobi meni pitkäksi ja tasoitus 15. Tois tärkeä saada kyllä tästä eka game. Kyllä, 30-15. Joo, ja kyllä nyt Saska pyri antaa myös siihen mahdollisuuden. Ja ykkös syötölle. Hyvin yltti siihen vielä Niklas Salminen. Olet lyhempi kaveri, jos tätä on hakenut. Hyvin paineisti siinä. Pakotti virheeseen Hermansia. 40-30. Mitäs siinä? Joo, lähtikö maila kädestä irti vai? Vähän taisi suhahtaa siinä. Ei ollut ihan puhdas osuma palloon. Pitääkö aamiaisen olla hyvää ja terveellistä? Kyllä, täynnä terveellistä hyvää ilman lisättyä sokeria. Maista Paulus granolaa. Syö hyvin, voi hyvin. Tärkein eka keimi Hermansille, Niklas Salmiselle, ja saivat semmoisen erääntä alun, mitä tähän toivottiinkin tähän matsiin. Ja joo, nyt vaan se lähtee siitä, että saa hyvän syötöpalautuksen pallokenttään ja saa mahdollisuuden. Kuuliko hän sun kommentin? 15-0. Sekin oli otettavissa vielä. Kyllä. En tiedä, olisiko Mikkokin kerennyt jopa sinne. Sinne ei ole hirveästi aikaa. Luki kiertei hiukan väärin, oli, meni vähän liian laitaan. Joo. Nyt on terävää. Hienosti pyry viimeistelee. Mutta joo, se aikaisempi tilanne just, että jos siinä on hiukankin vaihtaa suuntaa tai epäröi hiukankin, niin se on melkein sitten ei enää kerkiä, että se pitää mennä. Hieno rystyvolle, ei pompannut mihinkään takaseinästä. Joo, ja siis todella niin kuin hyvällä marginaalilla tuonne syvälle volleen, ja tosi vaikea on noita puolustaa. Toin pitäisi melkein jo sit ilmasta lyödä ennen kuin se osuu edes maahan. 1-1, ja Mikko Hermans syöttää.
pehmeällä käsillä siinä Herman sijoitteli palloa ja sieltä sitten kaivettiin virhe 15-0. On se melkoinen pommi, kun pääsee lataamaan niin kuin tolleen rauhassa. Kyllä, ja nyt hienosti tässä. Hieno pallo nousee sieltä näin tisti ja Saskan ulottumattomia. Toi tuli varmasti sieltä jossain yli 3 metriä tuossa verkon yli. Hermas vei sen miekkailu. Hieno pallo. Joo, siinä oli kyllä kokemus puhua, että se oli alusta asti vähän niin kuin Hermansi käsissä se piste. Ai. Nyt herkutellaan. Joo. Siinä oli peli-iloa. Joo. Siinä oli 2 puhdasta gameja molemmilta. Ei tainnut pistettäkään vastustaja saada syöttövuoroissa. Joo, se on varmaan mielenkiintoista ajatella, että Hermanskin on niin kauan kerennyt padelia pelaamaan ennen kuin se on ollut millään tavoin mainstreamia. Ja se on pitkä padelura jo takana ja nyt näyttää, että se oikeasti se pystyy pelaamaan yli 40-senenkin niin tosi hyvää padelia ja pärjää täällä oikeasti ihan nuoruutta vastaan. Sitten otetaan ne omat, pelataan fiksusti ja pelataan vähän tarkemmin ja ehkä sitten ei höntyillä niin paljon, niin sanotusti. Tämä kutsutaan fiksuudeksi, pelisilmäksi. Ja tällä toisella kentällä itse asiassa on mies parhaassa iässä, eli Viljasen. Joo, siellähän 45-vuotias. Joo, ei täältä saada tilannet sieltä, mutta on kyllä sieltäkin kuulunut aika tunteita. Ja siellä on varmaan aika tiukka kamppailu kanssa meneillään, mä luulen. Todennäköisesti, joo. Niin, ja siellä pelataan. Finaalipaikasta pelataan siellä. Että se on innolla kyllä oota, kumpi sieltä pareista tulee finaalikaksikkoon. Ja siinä on vielä pieni gripinvaihto-operaatio. Mullahan on tituleerattu maailman hitaammaksi gripinvaihtajaksi. Saskalta hoitaa aika nopsaa tuosta noin. Ja uutta grippiä. Onko se enemmän henkistä vai onko se? Mä en saa sitä tarraa siitä. Tai kun sitä muovia siitä pois. Sen takia se kestää. Mutta ei kun tää gripinvaihto yleensä, niin onko tää nyt kun vähän ollut smässi hakusessa, niin tällä haetaan se itseluottamus vai onko sillä oikeasti noin iso tää merkitys? Se on varmasti vähän molempia. Hyvin kaivo Hermans sieltä ja pyrrytä sitten helpohko virhe 0-15. Joo, mutta vaikeasta asennosta joutui lyömään. Ei vieläkään ollut tyytyväinen kyllä iskuunsa, mutta piste sieltä tuli, että onnekkaasti lenti tuonne ulos tai takaverkosta. Juu. Hyvin petas siinä pyry tuolla rystyvolleilla sen paikan sinne. Tässä on 15. Hienosti. Maltto mieleseen löi tommosen rauhallisen keskellä. Siitä 30-15. Tässä on nyt sama, aika pienellä markkinalla yrittää lyödä ihan siitä verkon päältä ja sitten tulee näitä virheitä. 40-15. Joo, siinä lähti Hermans lähti jo eteenpäin ennakoimaan sitä iskulyöntiä ja sitten siihen seuraavaan, niin Pyry pääsikin vähän hyödyntää sen, että ei ollut siellä ihan parhaissa puolustusasemissa. Et varsinkin sitten, kun tuolla on toi
iskuuhko koko ajan, niin sit välillä joutuu tilanteisiin, että se on enemmän semmoista selviytymistä. 2-2. Joo, hyvin on nyt mukana tässä toisessa erässä. Hieno pallo. Tänään ei suurilla smässillä lyödäkään niin paljon pinnoja kuin yleensä. Hyvin, hyvin molemmat hakee noin. Joo. 30-0. Siellä Hermansi kommentti kuuluu varmaan kotiyleisöllekin. 30-15. Nyt oli hyvä smässi. Joo, ja nopea käsi lähtee taas tuosta vaikeasta asennosta. Pallo tulee melkoinen vauhtia. Ei saa sitä Saska nyt puolustettua. 40-15. Siinä harmittava virhe. Hermansilta 40-30. Kommunikaatio-ongelma siinä. Molemmat meni saman palloon ja nyt onkin yhtäkkiä 40-0 onkin. Joo, tää on vähän sama kuin se ensimmäisen eräs, että yhtäkkiä oltiinkin golden pointissa. Nyt olisi tosi tärkeää naulaa tää piste. Hienosti Herman soitti se. Hyvä maltti. Joo, monta hyvää pandeja lyöntiin siihen ja maltto nimenomaan sieltä ylhäältä ei lähtenyt höntyilemään. Ja nyt oikeasti peliälyllä vei tämän kamppailun ja siitähän pääseekin sitten 3-2. Se oli iso game joo. Siinä olisi murto tullut, niin olisi voinut... Niin, mä luulen, että se olisi ollut niin sanottu selkäranka siinä niin sanotusti, mutta nyt on tosi hyvin tässä ja syötöpalautukset. Ja mä luulen, että he voi taistella tästä tän erän voitosta. Toista välierästä saatiin tietoa, että Manner Sillanpää on vienyt ensimmäisen erän 6-4. Joo, eli tasainen erä on siellä ollut. Et saattaa hyvin mennä kolmieräiseksi väännöksi sielläkin. Mielenkiintoista nähdä sitten, onko se Henrik Sillanpää, niin onko se nilkka pelikunnossa, vai onko se ollut tämmöinen pienempi kolhun sitten? Mä luulen, että tää tulee olemaan taas yhden murron keimi. Tai yhden murron erä. Että se kumpi tästä nyt sen murron tekee, niin tulee viemään tän toisen erä. Että nyt eletään tärkeitä vaiheita kyllä. Terävä volley. Niin, ja siis monta terävää näikö. Aika näytti tästä sivusta pallo menikin hurjaa vauhtia siinä. 15-0. Sen verran joutui Pyry hyppäämään, ettei enää ehtinyt siihen sitten. Harmittava virhe siitä. 30-15. Hyvällä syötöllä. Joo, se meni ihan sinne lasijuureen.
fiksusti pelasivat. Saivat pelattua Niklas Salmisen ulos ja sitten kulma olikin auki. Ja... Joo, tai just niitä niin sanotusti avataan niitä kulmia ja tehdään sinne kentälle tilaa. Ja 3-3 tilanteessa lähtee Mikko Hermans syöttämään. Fiksusti käänti sinne sivuhäkkiin ja sitten tuli vähän hankala pomppu ja sieltä Huttuselta virhe ja 15-0. Mun mielestä nyt pelaa Mikko Hermans tosi fiksua yläpeliä ja sijoittelee hyvin palloa. Ja hyvä niin kuin strategista osaamista näyttää hän. Sieltä vähän onnekkaasti raudan kautta. Lähti vaikeasta asennosta hakee. Mä luulen, vaikka ei olisi osunut rautaa, että jos olisi jäänyt tuohon ylös, niin olisi varmaan jaksanut omalle puolelle. Hiukan pitkä syöttö ja kakkosyöttö. Siihen tuli aggressiivisesti väli, oli päättänyt sen, mutta näissä usein voi käydä myös näin sitten, kun tulee nopeasti. 30-15. Tyly. Onnekas myöskin. Joo, mutta yhtä lailla siitä tosi hyvä niin kun lyönti, että se menee suht pienellä marginaalilla sinne raudan juureen, niin silloin se todennäköisyys, että se pallo pomppaa noin, niin aina suurempi. 40-15. Pienellä markkinalla koittaa Hermans nyt lyödä tuohon häkin reunaan. Nyt se menee leveäksi tällä kertaa. 40-30. Nyt tuli hyvin Huttunen vastaan ja nousevaan löi painava ohituksen siihen. Joo, siinä toi Hermansi paha pandeha jää tuohon vähän helposti kämmenelle. Nyt pitäisi selvittää golden pointti. Sieltä se murto tuli. Harmittavasti. Sieltä oli hyvä pallo. Siinä olisi voinut taas kääntyä kuivaa. Ja oli monta kertaa jo tuossa suoakin, että oli pienen marginaalin lyöntäjä. Joo, tämä oli vastaava kuin se edellinen heidän syöttövuoron. Siinäkin oli 40-15 johto ja meni kultaiseen pisteeseen. Mutta siinä vielä selvittivät, mutta toista kyllä. Kertaa ei päässeet pälkähästä. Nyt onkin sitten vaikea tilanne. Joo, tässä oli, tämä oli hyvä monipuolinen piste siihen kyllä. Tapahtui paljon ja okei, Saska pääsi viimeistelemään. Siinä oli vähän ehkä onnekaskin se viimeistely, että sitten tuli vaikea pomppu. Sitten tämäkin jäi ihan tonne. Rohkeasti Saska lähti lyömään sieltä syöttörajalta ja ei ihan saa pihalle. Mutta tulee vähän hankala pomppu. Juu. Mutta toki on just se, että jos se lobi on korkea, niin sitten siinä on myös yhtä lailla enemmän aikaa liikkua sinne alle. Ja se on nimenomaan se, mistä Huttunen tykkää, että pääsee liikkuu pallon alle. Ja sitten sä voit lyödä ton iskulyönnin. Että sitten niitä iskulyöntejäkin erityylisiä, mutta toi on just se, että jos sä lyöt sen kikkityylinä, niin että se pallo oikein ponkaisee sieltä, niin sitten halutaan just liikkua sinne kunnolla pallon alle. Hienosti löi Pyry Hyrkkönen pihalle ja vielä Rasse meinasi ehtiä siihen. Hyvin menee sinne, mutta ei aivan. Ja 15-0. Tosi tärkeä syöttövuoro kyllä nyt. Hyvällä syötöllä 30-0.
Musta tuntuu, että tässä on vähän ollut vaikeuksia. Tai niin kuin tosi monissa näissä. Okei, toki sen on Saska ja Pyry vastas. Pakko yrittää niin kuin palautuksikin pitää laadukkaina, mutta... Joo, se oli pitkä, eli kakkosyöttö. Nonni. Rupee käsi käymään, 40-0. Ai, menikö se katki jo? Ei sentään. No 40-15. Sai painestettua virheen sieltä ja tilanne on nyt 5-3. Joo, siellä oli grafiikka vähän väärin. Ei ollut ottelupalloa tuossa tosiaan. Nyt se on näyttää oikealta siellä ja 3-5 tilanteessa lähtee Rasmus Niklas Salminen syöttää. Siinä helppoa volley virhe, vähän turhautumista nyt näkyvissä. 0-15. Ja siellä rupeaa kone käymään niin sanotusti. Nyt rupeaa smashit olemaan semmoisia, mihin me ollaan totuttu. 30-0. Joo, tosi vaikeasta asennosta. Tai 0-30. Kauniisti kääntää Mikko Herranas siinä. Taas sinne rautaan. Nyt on monta kertaa saanut ihan ujutettua sen sinne raudan juureen. Sitten siellä tulee noita vaikeita pomppuja. Kyllä ne on ihan ansaittuja siinä mielessä. 15-30 ja... Kakkossyöttö. Ja se karkas vähän pitkäksi, hyvin paineisti. Hyvillä volleilla ja tasan 30. Mehän ollaan nyt siinä tilanteessa kaksi ottelupalloa. Joo, siellä on taas lippu finaaliin. Kaksi kertaa. Ja sitten on iso pallo, tasa 40 ja Pyry Hyrkkönen ottaa syötön vastaan. Olipa tyly päätös. Joo, kova, niin. Kova volley löi Hermans, mutta siinä oli... Joo, siis Hyrkkönen luki sen täydellisesti siinä ja tuli rystyllä sinne määrätietoisesti väliin ja näin. 6-3. Siitä Saska Huttunen, Pyry Hyrkkönen finaaliin ja ennakkosuosikit hoitaa. Voisi sanoa, että jollain tavalla rutiini, mutta kyllä he tosi hyvin pelasi. Ajoittain muutamia helpoja, mutta kyllä... Kahden erää ja kuitenkin säilyi hyvä pelitaso ja hyvin pojat viimeisteli mun mielestä tänään ja volleet oli tosi teräviä alusta loppuun asti. Joo. Näitä ei ehkä pelannut parasta otteluaan, mutta solidi. Ei ollut missään vaiheessa semmoista huonoa peliä myöskään. Ehkä ne smashit on joskus nähty vähän varmempina, niin kuin esimerkiksi Huttusella ne menee pihalle, mutta se, että riittävän hyvää peliä. Kyllä. Don't fight to beat your rivals. Fight to beat yourself. To be better tomorrow than today. Because when you beat your rivals, you're strong. But when you beat yourself, you're powerful. New Metal Bone. The best metal bone ever created by Adidas.
Welcome to Spain. This is the paradise to padel. Saska Huttunen, Pyry Hyrkkönen, onneksi olkoon. Kiitos. Hieno välierä ja teillä oli omia vaikeita hetkiä matsin aikana. Et ainakin näytti välillä, että pientä turhautumista oli, mutta kuitenkin loppujen lopuksi aika semmoinen solidi. Teillä ei kuitenkaan ollut huonoa peliä missään vaiheessa, mutta vaikeuksia vähän oli. Joo, ehkä päällimmäisenä jäi tuosta. Se on aika vaikea aina heti matsin jälkeen tuosta, kun ei ihan tarkkaan tiedä, mitä se on tapahtunut. Mutta jäi ehkä vähän semmoinen varovainen maku tuosta pelistä. Ja molemmat meidän Rasse ja Herkku niin tehtiin aika paljon helppoja virheitä mun mielestä. Ja smash ei oikein lähtenyt, mutta saatiin pari tärkeää golden pointtia hoidettua. Ja kuitenkin semmoinen oma perustaso meillä nyt on ihan hyvällä tasolla, niin vaikka se ei ole se ihan paras päivä, niin pystytään silti pelaamaan suht järkevää peliä, niin se on hyvä. Joo, ei vastustella montaa murtopalloa siinä matsin aikana ollut. Että ne omat syöttövuorot meni kohtuu niin kuin varmasti, mutta se, että kyllä mä sen näin, että sä tuskailit jossain vaiheessa smashin kanssa. Mutta Pyryllä oli niin kuin, tavallaan taas tänään oli sille, se ties kun sulle antoi smashipaikka, niin se kävi aika hyvin. Ja sullakin lopussa rupesi niin sanotusti olla sitä normaalia omaa. Mies Pyry näki matsi? No joo, aika samalla lailla kuin Saska. Ehkä ei päästy jaloista niin liikkeelle heti alusta ja sitä kautta oli vähän vaikeaa varsinkin palautusgeimeissä. Omat syötöt pidettiin ihan aika selkeästi tai sillä lailla hyvin. Ei ollut niissä vaaraa, mutta lähdettiin ehkä pelaamaan vähän paremmin kuin siinä sitten oikeasti pelattiin, mutta onneksi tällä kertaa riitti. Teillä joskus on ollut, kun mä aikaisempia turnauksia nähnyt, ne ekat erät on ollut haastavia, mutta nythän ne on ollut todella hyviä. Nyt eilen oli 6-0 eka erä ja tänään aloititte heti murrolla ja pidolla. Eli nyt olette ainakin jotain saaneet muutettua, koska yleensä mun mielestä aina silloin, kun on tiukka paikka, niin te olette parhaimmillaan. Mutta nyt olette olleet heti matsi alussa, oletteko te jotain muuttanut vai? No silloin, kun sä sanoit mulle noin aikoinaan, niin siitähän sitten lähti idea liikkeelle ja ollaan toteutettu ihan hyvin. Okei. Eli mä voin tulla sinne valmentajan paikalle sitten seuraavaan matsiin. No tänään joo, kun ei meidän valmentaja päässyt. Mutta tsemppiä jätkät finaaliin ja toivottavasti päästään vielä voittohaastatteluun silloinkin. Ja hieno matsi oli ja onneen finaali. Kiitos. Kiitos paljon Ilkka. Kiitos. No niin Joni, nyt sä kuulit miten toi voittava strategia löytyy, niin kuuntelet minua sinäkin enemmän. Niin. Joo, oli mukava kuulla poikien mielipiteen. Ja niin kuin sanoin, että ei ollut nyt varmasti paras peli, mutta sitten pelitaso kun on jo niin korkea, niin sitten sulla on aina se tietty perustaso, niin se, että se riitti tänään voittoa. Ja mä luulen, että finaaliin varmasti lähtee parantamaan ja saa sen smashin sieltä kuntoon ja muuten. Mutta semmoinen hyvä peruspeli, vaikka se ei ollut mikään maaginen. Niin, no se on just se, että huononakin päivänä, kun se peli on tuolla tasolla, niin silloin pärjätään. Et koska ihan kaikki voi pelata aina huippumatsia. No niin, se, niin että, sitä justiin. Että se niin sanottu normaali matsikin riittää. Niin kuin tänään varmaan heillä oli vähän ehkä jopa alle normaali jossain vaiheessa. Mutta loppua kohden, niin mun mielestä koko ajan parani peli heillä. Joo, ehdottomasti samaa mieltä. Ja nyt sitten alusta asti oli hereillä. Ja nyt siellä sitten vielä selvitellään, ketä tulee heillä finaalissa vastaan. Mutta kyllä mä niin luulen, että kumpi vaan tuolta toisesta välierästä, niin ennakkosuosikkeina he lähtee tietty siihen finaaliin. An impulse. An electrical force that drives us to do what we feel. A heart pulse with just emotion. As humans, we contain this impulse. Stop and think. We just won't lie. Why not? Forcing us to overthink. But nothing takes us further than the impulse bursting inside. The impulse of a new generation. Cupra Born. Full electric.